Kaikki alkaa olla valmista ja hetken kuluttua Pietu Niinimäki juuri nyt puhaltaa pilliin kamppailun liikenteeseen. Ja sunnuntai-illassa Joensuussa saadaan ykkösen sarjaviikko päätökseen. Kesäkuun ensimmäinen viikko levelille uudelle askeleelle urallaan aikoinaan nousi. On myös käynyt Lappeenrannassa sekä Joutsenossa uransa aikana pelaamassa. Kotijoukkueen ensimmäinen hyökkäys Joona Hiltusen johdolla. Hiltunen pelaa eteenpäin ja Wilterlind Inelien kirmaa jo samassa maalin eteen. Pallo tulee Tommi Tainiolle. Tainio kääntöjä. Ei ole aina päätyä aidasta ylitse, mutta ensimmäinen kotijoukkueen maalintekopaikka. Nyt painaa Steven Morrissey. Pallon perään Morrissey, jonka viime viikkoinen maali palkittiin ykkösen viikon osumana. Ja nyt tulee tilannetta boksiin. Mikä on tuomio rangaistusalueen sisällä? Jippo päädyssä rike tapahtuu ja nyt on todella tuskaisena Hiltunen tällä hetkellä kentän pinnassa. Tässä vielä ruudusta kyseinen tilanne uusintana. Ja se on punainen kortti, kuten varmasti voitte joensuulaisyleisön reaktioista päätellä. Muistakaa ruudun todella kattava jalkapallotarjonta Veikkausliigaa. Ykköstä sekä kansallista liigaa, mutta mitä tapahtuu rangaistusalueen sisällä? Tulee maali paikka maalin eteen, mutta ei tule ottelun avausmaalia. Aleksi Pahkasalolle avautuu. Paikka siirtää Vepsu 1-0 johtoon 20 peliminuutin kohdalla, mutta ensimmäisellä puoliajalla ei vielä tästä tilanteesta valmista saada, mutta Strandvall tällä hetkellä seurailee keskikentällä, miten laiturit palloa ylöspäin tuovat. Ja nyt samassa kuvissa näkyy, kuinka Strandvalki peruuttaa kohden maalia. Morrissey! Mutta lippu nousee. Steven Morrissey. Kaksi maalia tällä kaudella. Lindeman pysäyttää peliä. Strandvall. Kierteinen keskitys tulee maalin eteen. Ja Sorsa nappaa pallon haltuun maalin eteen myöskin. Painaa Aleksi Pahkasalo erittäin päättäväisesti. Ja nyt Sorsa jää sitten hetkeksi aikaa tuskissaan nurmen pintaan. Kuten on ruutu tällä kaudella aikaisemmin ollut, Tainio menettää keskialueella ja VPS kääntää välittömästi näistä tilanteista eteenpäin. Ja nyt on veto paikka, laukaus lähtee ja ottelun avausmaali on tässä. Ja nyt onnistuu varoituksen äsken saanut Aleksi Pahkasalo maalin teossa ja Pahkasalo pamauttaa kauden ensimmäisen häkin. Ja siirtää Vepsun 1-0 johtoon, kun 25. minuutti on Mehtimään sunnuntai-illassa täyttymässä. Hölttä. Takaisin Tahvanainen. Tahvanainen yrittää hakea juoksun Joona Hiltusta. Ja Hiltunen pystyy vielä maalin eteen pelaamaan, niin Eilien hakee kääntöä. Nyt heittäytyvät VPS-pelurit maalin eteen. Pallo edelleenkin pelattavana ja hyvä purku tulee, mutta se pysähtyy kuitenkin. Tahvanainen. Tahvanainen juuri pitkää palloa hakee, se Harjulle asti tulee, Harju puskee maalin eteen, nyt on paikka! Hyvin tulee kuitenkin vastaan varma torjunta. Teppo Marttiselta, Wilterlind Inelien pääsee palloon viimeisimpänä jippopelaajista koskemaan. Pieni käyttö Lahnelaakson kautta takaisin Tahvanainen. Ja laidata vauhtiin. Nutti Tykkyläinen, 21-vuotias keskikenttäpelaaja. Nyt on keskityspaikka Inelien. Menee samassa maalin eteen ja taustalta myös Jere Hiltunen. Kärkkyy laukaisupaikkaa. Tässä on Inelienin paikka. Tasoittaa lukemat Mehtimäellä 1-1. 31. peliminuutti käynnissä. Kohta viimeinen kymppi avaus puolenajasta käyntiin. Vepsun 1-0 johdossa. Tällä hetkellä Mehtimäällä mennään, mutta mikä on tilanne tämän keskityksen jälkeen? Inelienin paikka, seuraava tilanne, mutta ei tule valmista kyllä nyt. Jippo tuhlaa tällä hetkellä maalintekopaikkoja. Takajätto Hiltuselle. Hiltunen kipuaa ylöspäin, Tykkyläinen laidalla, syöttö Tykkyläiselle, onnistuiko Tykkyläinen keskittämään palloa maalia, kohden keskitys tulee. Ja se tulee hyvin sijoittuneen Teppo Marttisen haltuun ja kohta tunnin rajapyykki. Tästä kamppailusta täyteen lukemat edelleenkin taukoa edeltävä 1-0, mutta onko tämän tilanteen jälkeen on?
Nyt lähtee sellainen laake, että se lentää kiteelle asti. Tältä Hiltuselle Hiltunen Tahvanainen. Tahvanainen katselee. Sitten Hiltunen ja Hiltusista Joona Hiltunen pallo leijailee. Teppo Marttisen maalille, mutta Marttinen on tällä hetkellä todellinen muuri. Siis tänään Miettimään sunnuntai-illassa. Tykkyläinen. Ilterlindin Ineilien. Mutta jälleen joutuu kyllä syöttöpaikalle. En usko, että pystyy vielä laukkamaan. Nyt odottaa tyhjä maali Hiltusta. Vielä toinen tilanne. Hiltunen seuraava veto, mutta leijailee kattorakenteita kohden. Menee tuonne ullakon puolelle. Mutta nyt oli tuhannen talan paikka. Aivan täpö tyhjä. Vaasan palloseuran maali odottaa. Josep Nuorila tulee kentälle. Poikainen laitapakkina pelannut viime kaudella AAP-pelejä FC Interin riveissä. Hiltunen, Tahvanainen, ja nyt aletaan pelaamaan tämän ottelun voitosta. Pystyykö Vaasan palloseura nappaamaan 3 pistettä? Sitten lähtee kaukaa Tykkyläisen laukaus, vai tuleeko Jippo vielä taisteluun mukaan? Ja toki seuraava joensuulaisten erikoistilanne, nämä vapaapotkut. Muutama sellainen on nyt tähän tullut vielä. Tykkyläinen kiskaisee suoraan laidalle. Hiltunen vetää ja vetää pallon maaliin! Lisäajan ensimmäisellä minuutilla Jippo tasoittaa 1-1. Tämä on leijunut Joensuussa viimeisen 45 minuutin ajan ilmassa. Ja nyt tämä katsoma rakenne tärisee tällä hetkellä, kun joensuulaisyleisö villiintyy. Kipeää tekee maalintekijällä, mutta Pasi. EPS pyrkii pitämään Jipon vielä lähempänä keskialuetta. Tahvanainen yrittää hakea linja taakse, ja tämä ottelu on päätöksessä. Se päättyy tasatilanteeseen. 1-1 lopputulos tänään. 1-1 Jipon ja Vaasan palloseuran välillä.